kolme, kaksi, yksi. Come on! Osaa kuusi, ehkä. En tiedä, on niin hauskaa. Kuka näitä laskee, kun when you're having fun. Oho, giant beetle. Näyttää tää. Okei. Pitäis mun ampua siihen sitten, kun se on kohdalla. Tule tänne, beetle, tule. Pato! Ai hitto, kun ammuin. Nää ku siin. Oho, noni. Mutta oikein tuu tarvii tuota juoksua, kun tää menee ihan yhtä nopeasti tällä dashin hommalla. Ei kuollu vielä. Nyt tulee tänne, jos vaan saa vasta. Siihen! Wait. Don't kill me. I'm just a beetle. I don't even like the wasps. So why are you on that? Sama ääni näyttelijä kuin Pumbassa, Leijona kuningas. I fight for anyone who pays me for food and shelter. What food? Huh? Worms? Slugs? Larvae? No, I'm a vegetarian and gluten-free. I get paid nectar. Oh, okay. Well, you know the queen? She has all the nectar. Huh? So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want. I can? Yes, he can have it all. What are we waiting for? Come on, jump on! Jees, just mä sanoin, että päästäänkö selkeä hyppäämään. Come on! Mikspä ei? Oh, minä tähtää. Sinä ohjaat. Okei, meikällä ei oo mitään ohjuksia, sitten jotain pikku lussu. Perse, kun meni ajoitus päälle. Taas on Megan pärstä alla helaa. Vähän yli puolen siellä ei mitään hätää, katsojat siellä. We got this. Ei, älä tuhlaa panoksia turhaan. Tää höntyile. Ui, miten komeesti lähti sen, vaikka itse huudan. Oh shit. Ammu vasemmasta laista kaikki. Okei, just menisin sanoa, että mistä. Ai kun mä voin kippäntä yli. Vähän alle puolet HP:stä jäljellä meillä. HP:tä hirveästi. Tää ei jää hyvin jommel. Tuo rippuu muuten päälle. Mitä sitten? Mä rupeen tää streiffailemaan. Oh shit, ja sit käy huonosti. Oli vähän sulla pyöräatsastamistakin. Oh, mäkin taas hopeissa. No mäkin ei passaa, mäkin ei po... Mä yritän aina ruveta ampumaan näitä ennen kuin tuo auto ei niin ottaa kiinni. Ei kerkeäkään ampua heti uudestaan. Tuohon menee kyllä tunteisiin, jos se beetle oikeesti kuoli. Listen, we know you're not the real queen. Yeah, you're a robot. Liars! I'm the supreme wasp queen!
Earth Queen. Exactly. Attack. No niin. Spämmää vaan. Noin. Vanha kun on vasaa. Sillä on rinnassa sitä. Tääks? Sitä alapa. Ja sit tuli kun vasaa rattais. Oo no, sinne vaan spämmää just noin. Tässä joku... Tässä pystyy raidaamaan tuon ympäri jotenkin, jos tässä on. Aivan. Tähän se selästä löytyy. Käyppäs huvikseen kahta. Mä lähden seuraavalle kierrokselle, mä väistelen tällaisen aikaa. Joo, se lähtikin on mennyt. Noni, tuppas sinä selviämään hetkessä, niin mä lähden sitten. Ottaako se yhtään enempää, mä en tässä läästä, että ei ollut kahta. Onkohan se, jos kaikki on pukerrolla, niin sitten... Oho, no niin. Nyt varmaan tänne reilihomma. Mä ammusin sille, eikö se? Yes. Ei sitä pysty sen. Onhan se vasara otti tuossa komeista. Oh shit, mikä tuo on? Sitä rinnasta joo. No nyt varmaan mitään pelkkää se leikää. No niin. Oho! Vai se kohta tämmöseksi? Oho! Oho! No nyt on mindfucki. Ei! Ai niin kuin... Tupla, just muistin tupla hyvin viime hetki. Ei perse, minä kuolin. Ai. Minä ei ollut just kuollut nimittäin kanssa. Minä huomasin. No, ihan alustelis. Ei ihan alustelis. Varmaan jos vähän tuohon alaosaan saat ajuttua. Ei meinaa reaktia. Nyt. Laitan tuon pärstäni piiloon hetkeksi tähän. Ei tiedä mitä kaikkea tässä bossissa vielä tulee. Vähän on mäikä. Mäikän naamo pilaamassa kaikkea. No niin. Minä en osaa kyllä nyt yhtä. Niitä aivot aina väistämällä, kun kahto viilitty. Ei! Onpas todella. Kun ne on vielä noin samaa värisiä kuin tuo pohja. Se tuli aika suorilta. Ja uusi. Se on toi ärsyttävä. Elää nyt kun tulee ei tule tuo ärsyttävä asia. Se jää pyörimään tuo huh. Missä se on? Se ammus se. Pitäisikö kirtaa se selkeä ja ampua sen? Kirtaa vaan. Mitä tapahtuu jos me ollaan samaa asioita aikaa tässä? Voinko mä hypätä? Voin. Huh. Tässäkin tulee ampua sieltä ihan vielä. Okei, minä tuun kai. Nää voi päin. Ei, minä tipuin alas! Huppasin takas. Wow. Pääsin sieltä ampuroista alle. No kun minä olin vähän hässäkkä, kun mä tulin. Nytkö pääsin? Joo. Ei jumaa, speederokot tulee päähän. Mä yritän. Jes, osuin siihen alempaan. Niin sillä on panssarit vielä molemmissa. Tykitän noita... No. En tiedä, mä oon. Mä tuun perässä. Miks se kääntyy muhun päin? Se kääntyy, joo. No olipa hauska läppä. Mä lähden uudestaan takaisin.
Nyt tippu alaosa. No. Mikä mut otti? Ja nyt tuli. Mäkät veitti jonnekin... Oh. Saksi. Saksit seuraa. Voitko ampua näitä? Voitko näitä ampua? Ei. Aha. Well, this is nice. Oh shit, fuck me! Kuolin, älä kuole, eko helppo juttu, älä kuole, hei. Mikä kohta täältä? Tää on käymässä, että kuoksa alas. Ei, ja just tuli joku persisen. Ei räjähtänyt alaosaava. Uudellekin nää tuntuu. Ei vieläkään lähtenyt se alaosaava. Tää tuli joku estämään. Se on aivan suoja välillä todennäköi. Tuo mikä pyörii sen ympärillä toi iso. Tää on sitä pitäis... No nyt sä et. Sun pitää ampua no. Joo, pistä vaan... Spämmään vaan sitä joka paikka, niin nää on mun kaikki mitä mä nähdään. Mitäs voi nyt on? Yes. Keskity. Tää on varo tulla reunoilla, kun se hyökkää tuota aika nopeasti tuolta kuvaa ruudun takaa. Ei. Nopeutuuko ne? Joo, varmaan pikkus. Ei, hyppäsin just yhden myötä. Älä kuule. Come on. Nyt on yläosassa. Tuun. Se kääntyy mun mukaan. Ei käänny enää. Aha. Mitä pelkää? Missä sitä on? Okei. Joo, mutta sitä suojaa tästä. Oi, siinä oli semmonen ees. Uus. Ja taas tulee. Sä varmaan voit jotenkin ampua. Tuli liikaa pitää tehdä. Tulee tuonne verkko koko ajan. Ei tuu enää. Tätä mukaan. Onko siellä joku tuolla ylhäällä, mihin sä voit ammua? Varmaan on, mutta kun tässä on vähän eessä kaikki. Tuo ketju on semmonen, mihin pitää laittaa. Ammuin siihen. Ammuin uudestaan. Jes, nyt on hyvä chanssi. Ei oo enää paljosta kiinni. Kohta nuo tulee kyllä tähän raiteelle. Ihan on. Katkee maisillaan. Yks vielä. No. Ei. Nyt ammu sinne yks. Damn fucker. Nektaria. Tuleeko se meidän Beatle-ystävä nyt sille? Toivottavasti. No siinäkö se on sitä? Ai sillä oli oikein mehille. And sweet. Yeah. No. I am the Wasp Queen. She fooled us. No. I told you. See, it's a robot. Boss number two. No. No, wait. Don't hurt me. Look, it's Nectar. She's kept Nectar from us. Oh, don't take my Nectar. Let's take it all. Vieläkö jatkoa? Help me, do something!
Come on! Nyt se pitää osaa sen nektarin. Sieltä leffa pakenemista. Kyllä. Tappuko ne oikeesti sen Beatle? Minä en kyllä hyväksy. Aika weird. Tosta noin vaan. Todella ice cold. You are one of the noblest pollinators in nature. I am? Yeah, of course. Bees pollinate crops that feed 90% of the human population. Without you guys, humans would just die. He's right. Really? So I am special? No! You're a traitor. You two, why haven't you killed the traitor? She helped save us. Yeah! Takana näyttäisi olevan joku värkki, millä mennään seuraavaksi. No! Ei kukaan ajaa. Arvasin, että oraavia ei voi luoda. No niin. Sitten, seuraa. Jes, pääsenkö ampumaan oraavia? Jumalauta, jos pääsen ampumaan oraavia. Man the cannons! I want air coverage! Code nuts! Hunt them down! Go, go, go! Code nuts. Vielä näin. No niin, ja siinä on taas lentokoneen helaa. Se vähän vilkkuu sieltä. Täydellä HP:llä mennään loppuun asti. Ja sori, mä enkä vihaa oraavia, niin kun sadan on edellisiä. Koska sun vähän ampuksi. Juu, varmaan pittu sen. Mikäs se on? Mikä? Kerkisikö se ampua? Ne kerkis vähän ampua. Nopeesti! Suoraan tuon tuon. Mistä kanssa? Pre-fire. Pre-fire. Se on niinku kaksi suuntaa niin. Okei. Pelaa EU! No, yes. Pikku riskillä lähempänä. Gates are closing! Ei! Nyt et kyllä kerkeet. Et sä kerkeet tosta miten? Helposti. Helposti. Mä hidastan mun portit tossa. Oh shit! Keep it steady, Cody. Keep it steady. I'm trying. Just go straight. Hey, look at that. Mun pitäis varmaan kääntyä. Mihin sä oot menossa? Noin. Nyt mun pitää apua taakse. Joo, kato se vaan eteenpäin. Sano, jos siellä eessä on jotain. Mm-hmm. Eessä on jotain. Mistä sä lennit? Tosta. Mistä tästä? Noniin. Mä oon speederoo mitään kohtauksia. Onko ollut niinku tylsää hetkeä vielä tässä pelissä? Ei oo.
koko ajan jotain. Koko ajan jotain eri väistä. Oho, eessä on tykkää ja takana on joku ja... Miss me jäi? Sehän joka puolella. Joo, huomaa, jos näyttää, että en tarpeeksi ala rupea ampumaan jotain, mitä pitäisi ampua. Välillä on kuvaa ruudun joka reuna tänne. Oi, ollaanko ulvi? Siellä näkyy se ikko, kun se tulee sieltä. Kapteeni jakso. Nyt sinä taistelet sen. Ui, tuleeko Mortal Kombatti? Mortal Kombatti. Kato. Punch! Yeah. Ui, teki klassisen. Voiko tehdä alatoon? Tähän mä en käy yhden Tekkenit. Ui, jumala, speedrunsa tekee tämmösiä... Pirsi! Jees, kerrankin väistin. Uudestaan väistin K.O. motherfucker! Sieltä. Oho, tulo tonne. Mitäs sit? Oho. Pitää vissiin niinku vaihella reunaa aina. Jätkä painaa kaksi kertaa enemmän kuin mä, eikä varmaan mitään väliä, mitä minä etsin. Nyt nopea ja suuri. Että on niinku monta minipeliä ahettu yhteen peliin. Koodin vanhalla paksa elämällä edellä tämmönen. Oh, kumpi poli oikein. Oho, tää vieläkin vissiin. Oh, shit. Nyt varmaan rupee riittää. Eikä riitä, kumpi puol? Osa. Hehehe. Tuolla on varmaan niinku ihmisten mittakossa tultu joku 3 metriä tai... Oho, ois pitänyt varmaan kääntyä. Minä yritin mennä oikein. Minä jäin vähän naatiskelemaan. Ja alusta. Ei oo mitään. Ja vasuuria niin. Oho, oho, oho. Mikä liikkuu? Mihinkä tässä piti tähdä? Varmaan tuota käydä. Tosta välistä. Miksi se... Mitenkä voi tulla? Ah, tuolla kun se vastaa alas. Niin tossa oli joku piha ja nyt sinne ikkunaan täysillä. Joku harakka käy vielä päälle ja sitten. Jos kun päästään, niin se lähtee taas. Mom. I found Moomba Boon. Remember him? Jätkäkää ei kuuntele pätkän vartaa. Minähän on kyllä persistä. Oh. Yhtä punainen enää kuin jätkällä ensi Sumatra. Okay. I won't bother you. But when you feel better, maybe we can play with Moomba Boon again. And all the other space toys you got for me. We haven't played with them in a long time. Oh, and I talked to Dad. I think he wants you two to become friends again. Just wanted you to know.
kynttilät sun suolan sorran tuohon pöytään. Kyllä. No sielu sulaa. Miksi me ei Nalle kuunnella meidän tytärtä? Miksi me olemme näin itsekkäitä? On parempaakin tekemistä. Tää just tommonen sika on aina. Comedian, you know that? Oh, thank you. Look, there she is. Oh, I miss her. Do you think she's okay? Well, she looks fine. I mean, she's playing like nothing happened. Thank goodness. Let's go and talk to her. Yeah, but we should be careful. We don't want to scare her. Are you saying I'm too harsh with her? No. No, I meant she might get scared when she sees us. I mean, look at us. We've turned into a couple of dolls, remember? Of course I remember. Yeah. Are you really ready to talk to Rose? Why not? She's our daughter. Well, can you talk to her without fighting each other? Of course we can. Rose isn't the problem. He is. She is. What? You see? I don't think you are ready. Wait, is he trying to stop us? I think that he is. And are we gonna let him? No! Wait! What if we can't make Rose cry? What? We have to, or we'll be stuck like this forever. But she hardly ever cries. Yeah, I know. On me tää nyt. We'll figure something out, okay? Jääkö bossi elää kuitenkin? We really need those tears. And the bigger the better. Orava bossi. Orava bossi. Tää nopea pausa tähän. Yeah. Jatketaan seuraavassa osassa. Vieläkö jatketaan tästä vai? No momentus, por favoras. Kun mä vatkeenko sopukkilla. Käy vaan. Jatketaan vielä. Yes. One more time. Yes. Aivan huikee peli. Sitähän ihan... Aivan pitsi. Pirvetä tykitystä koko ajan. Sitten taas niinku sopivia tommosia downtimeja, mutta jotka ei kuitenkaan niinku oo mitään niinku filleriä, vaan tosi laadukasta kamaa all around. Tähän kaikkea niinku minipelejä tossakin kerettiin niinku pelityylejä yhdistää. Unbelievable. I want more. Hopefully you do too. Tietysti parempi vaihtoehto, jos menet itse pelaamaan tätä peliä just nyt ja lopetat tämän mäkän toivottamisen. Se on täysin ok myös. Me jatkamme kuitenkin seuraavassa osassa. Kiitos.